No tietysti päällimmäisenä fiiliksen on hieno fiilis, että saatiin vaikeasta vierasmatsista 3 pistettä. Ja totta kai niin kuin varmasti kotikatsomoinkin näkyi, niin olosuhteet ei ehkä ollut parhaimmat, mutta hyvin jätkä taisteli ja tosiaan saatiin se haluttu tulos sieltä. Omasta mielestä ihan hyvä matsi itseltä, että siinä oli paljon hyviä juttuja pallon kanssa, kun myös niin kuin ilman palloa. Tietysti paljon myös kehitettävää ja toivottavasti pystyn kehittämään itseäni pelipeliltä. Me tiedettiin kaikki, mikä panos tuossa matsissa on, ja varsinkin nyt seuraavaksi, kun pelataan Tanskaa vastaan. Nyt meillä on tosi hyvät lähtökohdat noihin loppuvuoden matseihin. Toivottavasti saadaan myös hyvää energiaa tuohon Tanskan matsiin ja päästäisiin vaikka yllättää heidät. Aika väsynyt tällä hetkellä, että ei ihan hirveästi tullut nukuttua siinä lentomatkalla, mutta eiköhän tässä ole hyvin vielä aikaa ennen Tanskamatsia, että saa lepäytyä ja syötyä ja vähän treenattua myös, niin ollaan sitten hyvällä energian liikenteessä. Tosi odottavaiset fiilikset, että siellä on taas tupa täynnä suomifaneja, että tulee varmasti hieno ilta ja päästään taas kilpailemaan Euroopan parhaimpia vastaan, että siitä tulee varmasti hieno ottelu ja hieno ilta, ja toivottavasti saadaan myös hyvä tulos.